Toi vai? Samuli on taas ihan flexi. Jätkä kuvataan. No niin. Vedä vähän. Nyt vittu lähinnä. Oi vittu. Oda. Tsekkailla zoomaa Samulia. Ei tarvit zoomaa. Lähikuvaa. Hyvä kun me on just niinku sun naamas näkyy sillai pelkästään. Ai meni. Tuli ja sen meni. Ai mun pisseet heitä saatana. Tulihan meni. Vittu! Menekö ohi? No varmana meni. Katsotaanko? Vittu kännykkä lentää saatana. Bang. Voi vittu. Ninja saatana. Vedä samanlaista riimiä. Eiku mitä se meni? Mitä sä sanoit sen? Ai vas. Oh vittu. Oi vittu. Kun meitsis pitää mikkiin, niin sun bitchis imee mun dikkiin. Ja sama aika Roman käärii Dikki. dekkiin. Mutta otatte esiin mun mikki. Ja otetaan suihin mut dikki. Vittu. Vajokki flippausvideoita taas. Rap-laulaja on vapaa päivä. Romanin äiti istuu kun makaa mun alla. Kohtelee joku tyhjä kaljapullo kännykkää päässä. Ei saatana! Ei. Niin tyhjä joo. Niin, ei täysin näin siinä. Vittu rahoitus, katastrofi. Hihu. Oi vittu, tsekkaa Roman. Samilla ole vapaa. Hihu. Sä kuset vähän vinnoa. White ass. Valkoinen peri. Vittu. Onko meillä vähän tylsää täällä? Ei ikinä, hoho! Me juodaan vaan kaljaa ja katsotaanko tää yksi idiot. Vittu mitä kohta. Joo. Juodaan vaan bissejä. Pitäisikö meidän kielä? Pitäisikö? Ei. Meillä on CS ja bissejä. Eskarlista. Eiku siis. Vittu Eskari. Voi vittu. Vittu kun se vitun video meni pilalle tän puhelimen takia. Ai Miks sä kuvat koko ajan mua? Mä tiedän. Katso mun nänniska. Näytä, vilauta näytä. Yrittää. Ei ylety. Ei ylety. Siinä oli Romanin nänni. Nipukaju. Mitä vittua? Häh? Ihan selvä, Samuli on yhtä selvä kuin mä sekasin vittu. Oikeesti mä oon selvä. Ihan varma, mikä tossa on, tää on Samuli on mitä, onks tää toinen vai kolmas päkki? Toi. Yksi roikkuu maassa, ilmas vittu. Apina saatana. Idiootti. Eikö mitään vittua vaan puhuu? Ei kukaan vittu sä luulet olevan? Kuka se sano? Vittu spede. Mistä sä tuut, Landespede? Veli venäläinen heittää settiin. Wii. Ja Samuli yrittää päästä papparatsiin karkuun. Ja katsokaa! Kato puhe. Mä zoom. Kuka vittu toi? Kävelee ainakin tyyliin. Mistä sä tuut? Landespede! Ota kalsarisveke! Juu, mä oon täällä, baby! Meillä on vähän vittu tylsää tää. Mä oon kuvannut nyt, mitä tässä on? 4,5 minuuttia niin kuvannut. Landespede. Mä oon täällä, baby! Ota vaatteet veke. Ei mulla yhtään röökiä. Nyt puskella. Ei vitus helvetis. Ei oo. Mä polttelin. En minäkään. Minä en ole ikinä juonut. Musta mun pohjat vittu. Ai joo. Vittu. Kyllä ohjaajallakin pitää olla pienet tumut päällä. Mä haluan nähdä huomenna kaulia. Tää? Mä haluan nähdä huomenna kaulia. Joo.
Vittu me meni yksi video pilalle saatana kun Roman heitti se kännykän seinään. Muisti loppu! Akku loppu eiku muisti ei riitä ja akku loppu! Saatana heitti kännykän seinään. Romanin naama tuli siellä linssiin. Ryts kulvaa, niin linssi oli hapossa. Niin. Ryts voi vittu, kamera meni paskaksi. No vittu se oli läppä kun saatana heitti seinään ja sit vittu tallo sitä vaan ihan huoleen vittu. Tosta takaperin voltteet tuli päällä vaan. Niin se yritti tosta heittää. Tosta. Yritti heittää niin vittuun. No kokeile. Mitä se kokeilee? Juosta seinää päin ja sitten vittu heittää sit niinku volttia. Eikö se puolta päin paljon parempi? Ai joo. Joo, juokse. Niin se kato heitti tosta volttiin. Ja niinku takaperin volttiin. Ja sitten saatana apina niin se tää vittu summersautin vittu suoraan selälle. Juokse! Lähellekään. Voltti! Try again. Voltti! Tää on vähän kylmä. Voltti! Tää on samanlaista sähläystä kun sä yritit sitä takaperin. Okei, vittu jos sä vedät nyt samalla niin me saadaan hyvää videomatskua. Niin sit se tippuu vielä vittu kaljapullon päälle samalla. Häh? Joo. Pettää alta vielä. Niin se muuten pettää. Hei se pettää alta! Ei se tiedä sitä. No ihan sama. Eikö ei? Korri! Oi vittu! No mä kyllä huomasin sen napina. Vedä nyt se voltti saatana, että saadaan hyvää videomatka päästä. Hähä! Nauraa sulle! Ei verätäkään! Perkele! Hyvä voltti, vittu sä olet agrobaatti. Ai saatana! Ai näin, uusinta! Onko nyt hyvä fiilis? Haetaanko me vähän tallo sun munias? Ai vi... Voittaja fiilis. Noniin! Nyt uudestaan vaan. Heikki! Jos nyt jätetään taas temppulu tältä päivältä. Laita poikki jo saatana. Paskat. Suippa, mä teen kotivideo. On kiva. 7,5 minuuttia kuvattu. Hyvä Ei Roman. vois sattu, kun ei vertikat. No ei, vittu vedä itse! No hyvä jos se vetti jo tänään Samuli sen vittu kun se yritti sitä takaperin volttia tosta niin. Just niin, se on Tornado eikä Tordano. Eikö se vetää uudestaan? Oo, tulee verta kun se vie sitä kaljapulloa käteensä. Niin kato nyt tulee verta ihan vitusti. Saatana idiootti. Tää yksi idiootti vittu väänsi käteensä lol. Onks mulla